tää on hyvä, tää video alkaa niinku nyt. Te ootte siihen asettautunut mukavasti ja mä tämän syön heti. On se niin päällikkö äijä, että sillä on nimetty paikkakin täällä. On. Mä kävin tosta tarkistaa, jos vaan puskat kasvanut, niin kävin tarkistaa, että en vetänyt mihinkään leidikatteen paikkaan. Kattokas tätä. Kannattaa tulla Nurmijärvi golfiin pelaille, kun täältä löytyy uusia provikoita rangepalloja sieltä. No niin, tervetuloa taas uudelle videolle. Me ollaan tänään Nurmijärvellä ja me aloitettiin tuosta B9, kun täällä on laitettu ABC. Niin käytiin pelaa toi B-eka ja itse asiassa pelattiin siellä Ronin ja Mika Kyllösen kanssa. Niin siellä on nyt varmaan Kyllösen kanavalla jo video, niin jos se on, niin mä laitan tohon linkin tohon kulmaan jo. Niin pääsette siitä, voitte katsoa, että miten me pelattiin siellä. Me pelattiin siellä semmoista pistepeliä, mistä mä nyt oikein itsekään enää muista, miten ne pisteytykset meni. Oliko se, että Väylästä sai ja kriiniosumusta ja Pirkusta sai pisteitä. Mutta nyt me ei lähdetä enää sitä pisteet, koska se oli 9 reiän pistepeli. Niin me otetaan nyt reikäpeli, koska mä haluan revanssin kulloa häviöstä. Niin nyt me otetaan ja me lähdetään pelaamaan Nurmijärve C 9 reikää. Eli otetaan 9 reiän reikäpeli Kyllösen kanssa. Kyllä nyt lähti heittämään noit se kameravehkeet tonne öykkärimäisesti, kirkkonummilaisesti. Sillä oli oikein nimetty paikkakin sinne. On se bossini. Otetaan kohta Kyllönen kuvia ja me lähdetään vetämään tästä 9 reikää. Ja kyllä mä nyt yritän viedä, kun Mika ei ole vissiin tätä käynyt pelaa. Ja mä muistan kyllä tästä jo jotain, että me ollaan käyty Nikon kanssa pelaa. Itse asiassa voi laittaa se tohon kanssa. Oltiin reikäpeli siinä. Se taisi olla kahdessa osassa, niin mä laitan siihen vaikka se ekan. Niin. Tai itse asiassa mä voin laittaa siihen se C, kun lähtiin pelaa. Tää on tämmönen. Nyt aloitetaan tähän ennen kuin toi öykkäri tulee, toi herra tuolta. Niin nyt pistetään tähän pikku esittely. Kattokaas mikä meininki. Siinä on nyt. Nyt on viimeisen päälle, kato. Nyt ei haittaa, vaikka vähän tulisi vettäkin. Ja hei, jos ei ole vielä tullut esittelyyn, niin tosta tulee. Siinä on muuten kova. Ja sitten on uudet stagatkin. Niin kyllä nyt on, puuttuu vaan vetket ja sitten että miten näiden kanssa. Toi on aika hyvin toimittanut, toi kolmannen. Katsotaan sitten, mitä näihin keksitään. Kato orava. Kato orava. Kato joo. Anna sille vähän ruokaa. Tässä jätki. Aika lihava orava oli. Nyt me saatiin hei tänne meidän öykkäri. Kato, moro. Kukas muu muka? Mä vedin toi etuisen niin sadehousuis. 18 astetta lämmitti. Ihan vähän meinas ruveta lämmin tulee. Mä kävin vaihtaa tästä Nike Rory McIlroy Pro Model housut, niin nämä on sika hyvät. Nämä on vähän liian isot, kun oli pikkasen kiire, kun mä kävin niitä ostamassa. Mä olin johonkin lähes, nyt housut tähän näistä, että annan ne. Niin pysyy nää jalaseen. Nämä on stretch. Kato Ron, sä nähnyt? Joo. Nähnyt mun housut, nämä on hyvät. Nämä on tällaiset Rory McIlroy housut. Mulla ei ole yhtä pyöreät pakarat kuin siinä. Tiedätkö? Mitäs teidän reitit on siellä? Vai mitä? Sun ja Rorin reitit. Mulla on ollut paksut reidet, ettei oo enää. Se on tää kestävyysurheilta speed golf. Se on kutistanut mut. Arvo sano klubi jätskistä. Jätski on 6-5, mut mä sain sen hodarit, ettei ollu majoneesi. Häh? 4.8-5. Tää on hyvä, tää video alkaa niinku nyt. Te ootte siihen asettautunut mukavasti ja mä tähän syön heti. No mikä siellä on? Ei, nyt onks nyt Pogeni? Nyt on sponssikamaa hei. Mut missä on pyyhe? Se on autos. Se on autos. Onko se sit saunaa varten? Ei, kun piti pyyhkiä niitä sadehousuja sen verran. Ei mitään. Kenellä on kudit kovas piipussa, niin saa antaa laukoon niin sanotusti. Me pelataan 9 reijän reikäpeliä ja mä haluun revanssi susta. Nyt mä otan susta nahat. Ota vaan, onko se niinku ympärileikkaus vaan. Mä en tiennyt, että äijä on lääkäri. Vielä banaaninaamari, et jaksaa. No pakko jaksaa. Kato nyt hei, Ron laittaa, kuva sitä. Mua lauta se on vino. On! Voidaan muuten ottaa lähimmäksi lippuun. Tai kauimmas lipusta. Kauimmas lipusta niin voittaa niin mojopallo. Mika heitti mun mojopalkintopallo metsään. On se aikamoinen öykkäri. Nyt sillä on banaanit pitkin poikia. Sadesuoja. Avannepussi siinä. Sadesuoja tippu. Kattokaa mun video, näette minkälaisella tuotantobudjetilla täällä operoidaan, että minkälainen sadesuoja mä olin ostanut. Mut sit sä käytät kuitenkin noita avannepusseja tossa banaanin kanssa. Se on ihan jees. Ala lyömään. Aletaan lyömään. En mä sua viitti, mut lyödään palloa.
Mut hei, nyt menette katsoa se Mikan video, jos te käynyt kattoo vielä, että tiedätte, miksi nää on, tää on sitten iso lokki. Eikö se Mika näin oo? No se on just se näin. Se on just näin. Mä vedän tosta veden yli kyllä. Oho, far! Kato. Eihän tuot kehtaa edes pelaa. Kiitos kun katsoitte videon taas loppuun asti. Ja... Okei. Okay. Olis vähän liian... Se on siellä raffis. Pelissähän se on, ei siinä mitään ei, semmoista. Oli vähän hämää, se hämää toi maisema. Mä luulin, että meillä on ihan hyvämpi. Okei. Okay. Mitä tässä tapahtuu? Mä laitoit pallon tommosen kepin nokkaan ja sit huitasit sitä tollasen lokin päällä. Näin mä tein. Silleen siinä kävi. Silleen siinä kävi nytte. Ja kaksi kertaa. Voidaanko me kätellä jo tässä vaiheessa? Ha. Ja tää ei oo mikään läppä. Nää on oikeesti Rory McIlroy. Mä muistan, mä menin johonkin, joku näistä golfkaupoista se oli. Ja mä olin lähes Espanjaan ja mä tarttin housut, et mulla ei ollut golfhousuja. Ja sit mä olin vaan silleen, että mistä täällä on golfhousu, että siinä on. Sitten oli just se mun koko loppu, niin sit mä otin yhden isomman. Mä olin vaan silleen, että kyllä nyt vyöllä pysyy. Mut sit nää on vielä niin löysät tällaiset kunnon. Nää vähän tuolta perseestä riippuu. Ne siellä Espanjassa siellä hienot klubin ihmetteli, että hei Suomi poika. Että mikä pussihousu täältä tulee? Et, onks äijällä vähän pussi, mitä sulla on tuolla kalsareissa? Mä olin vaan silleen, että ei oo mitään. Varapalloja on vaan sen verran taskut täällä. Tästä tulee kyllä tiukka lyö. No ei, siellä on just jengi. En mä voikaan mennä sinne. Sehän meni reisille. Mä menen tällä näin. Mä annan Kyllöselle nyt vähän siimaa. Mun ykkösveto on siis tuolla, mutta siellä on jengi just lyömässä, niin joutuis venttaa taas viikon. Tästä on nyt sit joku paljon. Mika on nyt lyönyt kaksi lyöntiä, muu lähtee tästä neljäs. Mikä tää roottori on? Se meni vähän liikaa. Joo, tästä tuli siis vielä kellon mukaan 2.70 keskelle. Mulla on nyt 4 lyötä, mä en jaksa lähteä. Täällä on hienot maisemat täällä. Mä oon tää Junnu pelannut täällä paljon. Täällä on ihan kivat. Kivat mestat. Tänne on tullut varmaan pysty lyömään. Joku frisbeegolf juttukin. En muista oliko toissa vuonna. Se oli käkilyöti. Ei se Mikaakaan helppo paikkaa. Raffi kanava ja raffi meininki. Kolmas lyönti. Ei tää olekaan vielä taputeltu tää reikä. Ei, oli vaikea paikka. Oli kyllä kieltämättä. On vähän liian isot unelmat oli tuohon. 150 metriä. Vähän yli, ylämäkeä. Pikkukyy. Mikä se pikkukyymaila on? Spuuni. No rautakutonen. Laitetaan sinne päin. Rautakutonen ja tästä on joku 100... Kello näyttää 158 eteen. Hei! Oho, punust yli ja sinne pitkäksi. Tähän menee ihan jännittäväksi. Ei, tässä on vielä mitään. Ei, tässä on vielä mitään. Tunnelma tiivistyy. Mulla on jossain tossa. Löytyykö mustikoita, Roni? Ehkä sieltä löytyy jotain muuta. Mitä löytyy? Sun bolsoni. No hyvä. Ja mun bolsoni on jossain tuolla, ilmeisesti. Siihen kyllä lähti ihan hyvä roottori, että ihmettelee, että mihin se feidiöt yhtäkkiä hävisi. Mulla lähtee nyt 5 tästä ja kyllä ne on lyönyt 4. Mä oon nyt tässä näin. Hei äijät, jotka löysi tosta B9-väylältä alusta pallon, niin se oli meikäläisen avaus. Se vitti nyt tulla sillä häiritsee. Nyt mun lähtee 5 tästä. Tästä on joku 66 metriä. 66 metriä ja otetaan vähän paskanen tuo pallo. Laitetaan 5-8 siihen. Ei. Hän jättää hommia. No siit voi vetää Texas Rangerillä. On se kun ei oo 5 screenillä. Missäs Mika on? Siellä on. Mika on tuo greenistä oikealle. Lähtee 5 Mikalla. Mun lähtee nyt 6 tästä. Eikö sun lähde paari sieltä? Joo. Mun lähtee 6 tästä. Mun täytyisi laittaa tää aika lailla likelle. Kyllä ne on kova noissa chipeissä. No ei, se on kyllä hemmetin kova. Joo. Mika lähtee nyt paari ja mulla on 6 lyöty jo. Ja... On se. On se. Vähän sanoa, kyllä se on kova äijä. Seve ohjeella, 5-6. Laitetaan se vielä puttaa tosta. En mä kyllä usko, että Mika tosta ohi vetää. Mun pitäisi laittaa tosta jackiin ja Mika pitäisi puttaa kahdella toi, niin sit se olisi niinku tasan tää reikä. Jos mä puttaan tästä ohi, niin sittenhän sun ei tarvi puttaa lähes. Katsotaan, miten tää uusi putteri toimittaa. No, kaikki voi olla.
Joo. Se on sit siinä se reikä. Kiitos. Kiitos. Rory McIlroy housut toimi. Ne toimittaa näköjään. Mika One Appi. Ilmaliikenne onnettomasti. Onko näin? Sudenkorento on ottanut siitä. Kato joo, se on ottanut. Rip. No niin, Mikalle One Appi, että siinä alkoi tulla jo sen verran eroa. Pitäisikö me alkaa heittää frisbeegolfia? Se olisi ehkä mulle parempi laji. Ollaan Nurmijärvi golfis. Frisbeegolfa. Tultiin kopterille. Ollaan niin kovia äijiä. Ollaan. Ainakin 50 tonnia. Vai mitä sä sanoit, että meidän piti maksaa Roni tästä? Kyllä me varmaan just se voidaan heittää. Kuuluuko siihen naiset kanssa? Okei, okay, all inclusive kuulma. Eli sieltä pääsee Roncoptersilta, saa ihan all inclusive palvelut, ei muuta kuin soitto sinne. Niin. 356 metrin par 4, OCP 3. Pakko sanoa näistä mun Rory McIlroy housuista, että ihan hyvä. Vetskari oli jäänyt auki tuossa matkalla. Hevoset karkaa. Näin se. Se on aika suora, ei muuta kuin ammusta ilmaa ja kuti on herkässä. Nyt vedän loppuun asti se. Nyt ei mitään pupupalloa. Nyt oli hyvä. Ensimmäinen drive tälle kaudelle, tälle kanavalle. Harmi kun ei sattunut sinne omalle. Se tulee hyvin. Muut vedot kyllä, mutta tää driveri on vaan. 124. Mikä rauta? 9. Ei kyllä riitä, joo. En kyllä ole ihan varma. Tästä on semmonen 99 keskelle. Katsotaan nyt vielä toi. Sitä varten ostettu tää kiikari, niin käytetään. 94. Ylämäki. Kyllä se varmaan se aikalailla oli 99. Se oli melkein hyvä. 54. Vähän on kuopas pallo. Oi, nyt on kova. On kova, lähti liian kovan. Se on varmaan hunti. Kiikku, ananas, juustokakku. Alkaaks askel painaa? Tää ei oikeesti tää golfaaminen, niin tää ei oo ihan kevyttä hommaa. Ja hei, veikkaapa siihen alle, että kumpi vie 9 reikäpeli. Tää voi olla aika nopeasti taputeltu, jos tää jatkuu mun kohdalla tätä. Näkyykö se mun pallo? No joo. For. Okei. Vitsi, mä luulen, että se on ihan pitkä. Olihan Mika ihan pinhoi. Juoksi. Ei ollut ihan niin nopea, mitä ehkä antaa ymmärtää. Just ja just näin pörin. Vähän vase oikein. Tule. Ei ollut. Hyvä, se on siellä. Thanks. Aika tahmea se kyllä oli. Siitä tasottavaa. Okei. Okay. Even square. Even Steven. Mika. Miltäs meno maistuu? Sulla on se sorsa siinä messissä. Joo. Tuohon voi mennä paskantaa, jos on oikeesti kauhean. Sitä ei suositella. Siis mihin sä aiot paskantaa? Oho! Four! Lähti kuulo korvasta. Täytyy ottaa Kalle käyttöön. Pikku kyyjä. Se on hyvä. Mihin meni keskelle? Pikku kyy. Pikku kyy. Okei, varapallo. Mitä? Four! En tiedä nyt mitä tapahtuu. Eli rauta kolmosellakin, niin ihan suoraan tonne. Suitsin Nevadaan. Mika, onks toi se sun mökki? Täällä on tämmönen kota ja puut ja kaikki. Ihan virheetön mesta. Pitäisikö joskus tää semmonen watch in the lunch bag, sellanen mentäis ainakin mettään, tiedät sä, grillattais ja duunattais siellä mettässä tai safkaa. Siellähän niitä on semmosia juttuja. Oisko siisti? Ois. Kattoisko sitä kukaan? Ensi kerralla. Joo. Mika pallo on tossa noin. Mä lähden etsiin. Se tuli tää kuusen yli. En tiedä miten pitkällä. Täällä ei nyt näy yhtä palloa. Tuolla on yksi pallo. Tuossa on yksi pallo. Tässähän nämä pallot taitaa olla. Joo, siinä on meitsipallo. No niin, siinä on ykköspallo. Yritetään vetää. Tuolla on lippu, niin vedetään siitä. Mihin Mika vedit? Tuo eteen, forelle. 25 metriä. Kuhan jaksaa vaan.
Taisi mennä ihan viereen, Mikan viereen siihen. Kis kis, millä sä Mika meinaat lähtee? 5-6. Rakastaa käsillä. Mä otan tosi ihan Texas vetkeä. Mee nyt. Herra Jumala, se on valmis. Oho. Hieno veto, kyllä tolle pitää antaa. On se kyllä kova ja chip. Kato, se antoi puti. Hei jumakau. Varmaan ensimmäinen. Niin no, mä oon oikeesti niin pihi. Niin pihi näissä antamisissa. Tässä on kyllä aika lujaa vetää. Ei riitä mitenkään. Tää pitäisi vetää sisään, niin ois even Stephen King. Stephen Hawking on meikä. Mikä se on? Seisko. Ottaako se? Ei ota. Mika vaan nappi nyt. Ja hei, se nyt tulee muuten lähemmäksi lippuukilpailu. Palkinnoksi Callawayn tämmönen ihan minttunen supersofti. Kerran käytetty ja viimeisen päälle väritys. Sopii Mika sun väreihin hyvin. Okei. Okay. Siellä on varmaan lippu ihan tuolla takahyllyssä. 168. Voi tulla aika hieno nyt. Se on vaan liikaa mailla. Ehkä takaforeilla, mutta ei haittaa. Oli just tällainen, että vitonen. Olitko se vitose? Löi. Varmaan. No se oli vähän siinä tässä. Mulla on kans auto vitonen. Meneeköhän tää ihan vitusti pitkäksi? Sekin on feidi perään. Ihan suora. Ihan pilli suora. Katsotaan, kuka voittaa. Palkinnoksi lämmit kättä ja kuka pakkaa veitsit ja lähtee ilman. No niin, meitsillä. Olisi voinut ottaa tuo rautakutos, mä vedin vitosella kanssa. Kummalle se nyt meni sitten tää lähimmäksi lippuun? Kumpi on kumman pallo? Sikson ja... Se on muu. Toi on lähempää. Kyllä ne voit. En mä kyllä putterilla tosta. Mä otan tällaisen Texas 50-sellä. Texas PT. Vähän kärjestä. No. Tuo on vähän tommosessa kuopassa. Nää on jää tähän. Kyllä nää on niinku ihan jääpaikkoja. Ei, aika muista pernapeltoa toi. Olipa tota, oli kyllä nopeampi. En luottanut siihen yhtään. Nyt hereille sen putterin kanssa. Kato. Ei. Au siellä, kiitos. Kiitos. Se on siitä, niin se on taas takas 2 appia. Kyllä, varma. Oli hyvä putti. Kyllä ne 2 app. Kiitos. Kiitos. No niin, onnittelut. Pallo, ole hyvä. Kiitos. Mä laitan sen tohon. Joku tupakoitsija voi menettää hermonsa. Ai kyllä ne ei pelaa Callawaylla. Kiitos. Näin paljon mun palkintoja arvostetaan. Se edellisen mä heitin mettää. Ton se jätti tohon johonkin röökiäjälle. Me naapurissa sun röökiäjä. Muuten pisin drive kyllä se. Kumpi on sun latu? Kyllä ne on sun ainakin latu, mutta... Mitä? Pisin drive tässä? Joo. Hirveä lokki. Jäätälän koko. Iso lokki. Iso lokki. Punu. Mä tiesin, että se punu on vähän, tiedätkö, kun sitten kun siellä on vasemmalla autti, sitten tietää, että kun lähtee niin, niin että sinne ei ole varaa mennä. Sitten, että te on vähän linjat kiinni ja sitten pikkasen löysä. Ihan hyvä lyönti se vaan meni. Periaatteessa on ollut lyödä tuohon 150, niin se olisi mahtunut sinne. Hieno veto. Kiitos. Oho, sekään ei välttämättä pysy väylällä. Pysy. Mahdollinen voitto jostain Kyllösestä. Täällä on, heitäks mä Kyllösen nimmari tohon. Ai sä heität Kyllösen. Paljon matkaa, joku 130. 140 varmaan. Katoks menee silti. Jumakka, meni silti greenille. Hieno veto. Mä vähän laskin sen niin, että kun toi reuna on noin, että jos se, vaikka se kutonen, jos ei se ihan nosta, kun se on niin kivikova tuossa, että vaikka se kopahtaisi, niin ettei et se jaksaisi mennä siitä. Niin, tai että mä häviä, että se menee tuohon 70. Niin. Nythän se meni tuonne greenille, sehän nyt oli ihan... Se oli aika mintti säkään. Tosta kyllä. Vasemmalla oli autti ja onhan tää on tässä 50 tää mun raivi. 70. Ikku ylämäki, niin se pelaa varmaan joku 71 tai jotain. Tosi tarkka. Ollaan niin PGA-matskua. 5-8 me tosta tungetaan. Että. Laitetaan se ton Ronin pallon kautta säkkiin. Vähän oikealle liikaa. Aika hyvä. Ihan ok. Se voinut parempikin olla. Ei näillä taidoilla.
Roni tuli tohon, missä korjaani tuli alas. Et melkein meni säkki. Kyllä siellä tuli ihan hyvin tuolta punusta. No sit vaan. Pistetään perille asti. Ei liian kova. Oho. Ihan hirveä, kato mestä tosta. Ois pitänyt oikeesti vaan chippaa, kun ei putterille eikä saa tota puruuta. Ei vittu. Ota pois vaan. On siin. Kiitos. Kiitos. Hyvä on. Kyllä ne vanha. Periaatteessa toi ei niinku tästä mestasta, missä mä olin. Mä tiesin, että mä en sitä tohon reijälle saa muuten kuin sillä, että se menee sinne reikään. Nyt on koirajalka haudattu tähän. Rautakasi. Oho, kärkkäri. Mielenkiintoista. Mulla ei edes ole toista palloa. Tätä muuten olla autti toi leffa. Paljon se oli tonne mutkaa? Ei ku vittu kriinille. 168 oli niinku puhki. Mitä vittu? Jos se ykkös löydy, niin tää on kyllä tässä tää väylä. Ihan kärkkäreet molemmat. Äijä sopisi johonkin mainokseen. Tai johonkin sellaiseen suomalaiseen ohjelmaan. Taisi olla tää väylä tässä. Ois ihan sika hyvä. Tapahtuisi niinku just jossain mökillä. Tiedätkö, semmonen kesämökki maisema. Siitä pihalla tapahtuisi jotain niinku ihan kummallista. Siellä jotain heiluista. Jotain. Ja sit Ron tuli suoraan saunasta siihen terassille munasilla. Sit sanoi, että mitä helvettiä. Mitä helvettiä? Se on tää ihan valmis. Ylel, hei, nyt korvat herät. Joo, siellä on tiipaikka, ja se näy. Kopina kuuluu, mutta autti menee tossa aika lähellä. Ei ainakaan täällä näy, ja tuskin ihan näin pitkälle. Et jos se on jossain, niin ei löydy pallo. Aika raffi meininki. Täällä se etsii oikeesti. Krölli. Rölli näitä palloja. Tehän täältä löydy ikinä omaa palloa. Löytyy kaikki muiden palloja. Täällä on tällaiset pallot hukassa Nurmijärvellä. Pallot on hukassa ja mies on hukassa ja ääni on hukassa ja lyönti on hukassa. Ja ei siis siihen muuta puutukaan sitten. On tää kyllä sellaista touhua. Tää oli aika lyhyt väylä, eli Mika sitten kahteen appiin takaisin nyt. Mut ei sen, mä jatkan tästä Aasselle terveisiä. Lähettäkää mulle kans näitä tourspeedejä. Ja seuraavaan boksiin sitten. Paljon se oli? 123. Nyt on hyvä. Tuo vähän. Vittu tuo vähän. Mikä oli? Mikä maila? Pitsi. Mulla on kans pitsi tässä kädessä. Veri siihen. Siis mit on jokaisen lyönnin kärkkäri. Mä otan tohon 5-8 ja pikku kisuttelut siihen. Se oli ihan hyvä. Oo, hyvä. Kiitos. Se on siellä. Pois vaan. Kiitos. Mätä liha pois kädestä. Jos Mika laittaa tää pirkkuputi sisään, niin se on tää kätelty tää reikäpeli. No on tässä nyt vielä vähän peli jäljellä. Pelataan tää nyt maaliin. Hieno putti, hieno putti. Oi oi, kiskis valmis on. Tii oli se aika lähellä. Hyvä yritys oli. Melkein meni. Hei, soittakaa tota, sit kun ootte klubilla, niin. Joo, me soitetaan sinne Thai-hieromapaikkaan, että saat tulla. Ootsä kyllä käynyt ikinä Thaimaassa? No ennenkä me. Ei mä oon, siis ihan niinku rehdisti, niin mä en oo koskaan ollut silleen, että ois niinku mikään fiilis mennä Thaimaassa. No ei, en mä tiedä oikein mihin mä haluaisin mennä. Espanjassa on ollut aika kiva. Ja Tallinnan laiva. Nyt on muuten semmonen laittaa driverilla kannelle. Viime kerralla kun mä olin täällä, niin mä vedin kannelle ja puttasi Ilkkaa. 291 metriä. Noiden koivujen väli. Ihan suora. Mikäs maila sieltä lähtee? Talismaani. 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 Jep. Hyvä koukku. No se on aika mintti. Tiedätkö, ihmiselle tapahtuu, kun siinä on, niin kuin, tiedätkö, että on niin kuin pakko onnistua, niin ihmisessä tapahtuu sellaisia ihmeellisiä asioita. Mä lähden hyökkää. Se on aika hemmetin hyvä. Vähän vaan se greenin vasemmalla puolella. Ihan kiva pikku. Ihan kiva oli. Hyvän näkö. Putteri käteen ja iikeli sisään ja one appina mennään seuraavalle. Ja haaveet kaatuu. Tosta on jo. Vaan vedät sen.
On hieno. On upea. Kyllä. Erittäin hieno. Kiitos. Ei mitään, se oli 10 euro kehu. Voi laittaa mobiilipeen. Ronikin veti ihan hyvä, se on tässä kriinin kantturassa. Kyllönen veti aika lähelle tuosta pari metriä. Mulla on jossain täällä. Pitkäksi vedi. Se oli semmonen joku 3.20 drive, oisko ollut. Jotain sellaista. No oli se aika pitkä jytki. Pitäis kyllä laittaa oikeesti aika helillä käsillä. Nousee tuohon, sit tuossa on pikku alamäki. Kyllä jää putattavaa vielä. Voi voi voi. Onko muuten niin, että mun pitäisi laittaa toi säkkiin? Jäjä pitäisi putata 2. Muuten ei jatku. Näin se on. Sun täytyy voittaa tää. Joo, mun täytyy viedä tää reikä. Nyt pitää mun laittaa tää sisään. Ja kyllä se pitää putata tosta 2 kertaa. Kato. Ei jumma. Se on saatu. Kiitos. Kiitos. No nyt se alkaa kyllä. Laitetaan nyt jännityksen vuoksi, mutta... Kyllä tää alkaa olla taputeltu nyt tää homma. Laita nyt pirkku siihen, niin se on nätti lopetus. Tosta on jo. Kis kis. Mitä ei dusa? No niin, olihan se. Hei. Se ei kyllä anna yhtään putkia. Ei, kiitos. Siinä on kyllä sellainen jätkä. Mä annoin sille kaikki. Se ei ole antanut mulle 2 reikäpeliin putin putti. Kiitos, katsoit taas. Mä otin taas turpasainan Mikalta. 3-1 oli se lopputulos. Ja kävi, pidä kamera päällä, niin mä voin vähän kertoa. Okei. Okay. Kävi tuossa putista, oli samanlainen kuin siellä oltiin siellä kulloossa, niin siinä kasilla. Ihan tommonen samanlainen. Ja sit täynnä itseluottamusta laittaa, että pirkkuu sisään ja vähän hyppää lavasta. Onneksi oli noin hidas kriini, ettei mennyt ton pidemmälle. Kyllä siinä sai taas vielä putto. Kyllä oikeesti kädet tärräs tommoset 0.5 metristä, sit kun niillä on jotain merkitystä. Siinä se oli. Kiitos kun katsoit videon ja morjes morjes. 2-1 Kyllöselle. Kiitos. Kiitos.